No, lämmittelyfiilikset. Mun silmää sattuu. Ei oo mitään virheitä. Häh? Ei oo mitään virheitä, mee vaan. Nyt ollaan kuvaa. Eipä se oo laillinen. Se on hieno. Se on täysin laillinen. Eiköhän nyt lähdetä. Eikö kirjoittaminen oo laiton? En mä tiedä, mun mielestä se on laillista. Sieltä se vittu tulee. Tulee vittu jo 1100. Mitä jos poliisi sieltä tulee katsomaan, että jahas, onkas pojalla mopo? Jaha. No siitä mä sanon, että on mulla mopo ja tää kulkee semmonen 35. Niin paljon? Niinpä. Ai. Kulkee vaan 25 vittu. Kulkee ihan liikaa. Joo, maileissa vai kilometreissä? Niin pitäis kulkea saman verran kuin toi Mana, paljon lujempaa siis. Mana? Hän joo. Se on tykki. Se on kiinalainen Mana. Aivan. Mun oma tyttöni. Niinpä. Kinkku nimeltään. Jinkku, JC. Tossa tommonen vitu hotti muija tossa kylmässä. Toi näyttää kyllä enemmän japanilaiselta tuo. No mutta eiköhän jatketa matkaa, niin päästään joskus sinne vaihtaa näitä rattaita ja näitä, että vähän kiihtyis kovempaa. Niin. Huomaa design. Tämmönen vähän... Mitäs se yksi poliisi sulle sanokkaan tosta? Se sanoi, mua tullaan pysäyttelemään ton Kilmenkulman takia, mutta eipä se oo tullu, että mitä suhkaili saatana. Sehän oli vähän pidempi kyttä vielä, sähän on tämmönen vähän ehkä lyhyempi kaveri niinku. Ja vitu pitkä. Se on semmonen 200 metriä pitkä, eli suomeksi niin 190 senttinen korsta. Joo, ja se katsoi sitä niinku tästä, että no ei se kyllä oikein näy se kilpi tästä, että... Sanon vielä, että tää takalokari tulee no nyt se näkyy, joo, nyt se, sieltähän se näkyy. Näin. Eiköhän me nyt sitten jatketa tästä, niin pääsee nää ihmiset ihan vapaasti tässä liikkumaan. Menee pyöräilijöitä ja tommosia muita homoja, että mitähän mä tiedän mitä noi on. Jas. Salkkari. Kato, ruotsalainen homma. Mitä helvettiä. Tapetaan se. Sitten kuulikohan se. No joo, eiköhän jatketa. No niin, eikä. No niin, ja seuraavaksi, rakkaat lapset, harjoitellaan tätä ajossa kuvaamista. Saa nähdä, kaadutaanko. Jos kaadutaan, niin... Mitä? Jos kaadutaan, niin tää menee ehdottomasti nettiin. No, aloitetaan. Manalla pitäisi ajaa, no mennään sitten. Me vaan edeltä, niin mä tuun tässä jotenkin perästä. Mihin sitä kamera nyt laittais? No, kokeillaan niin jotain. Niin, ja sitten kun ollaan nelospaikkeelle päästä, niin päästään oikein ajamaan. Juhattaa. Niin. Hurja peli. Saa nähdä nauhoittuukohan tää ääni tässä viimassa. Täältä tulee Juha. Voittais nyt pitää katseen tiessä. Käsimerkki on hyvä keksintö. Kansainväliset käsimerkit on tärkeää osata. Ainakin se yksi tärkeä.
tallentuu filmillä. Nyt mä menisin törmästä perään. Saatana. Älä tee tuollaisia äkkijarrutuksia, nyt mä törmään sulle. Että näin me mopopojat. Jos näette meidät liikenteessä, niin tiedätte, että kannattaa varoa. Ois siisti, jos ois sellainen kypäräkamera kuin Fabiolla. Ja syväsukeltaja vai suursukeltaja, mikä se paska oli? Se, joka keuli aina. Ja tulee homojengi vastaan, oikein suksilla hiihtää. Keskellä kesää, eihän tässä oo mitään järkeä. Sieltä ne tulee. Katsotaan väistääkö vai joudutaanko me väistää. Ei kun eihän ne tulekaan, nehän menee meidän edellä toiseen suuntaan. Niillähän on Suomen lipun väri. Ne on isänmaan ihmisiä. Oho, mitäs se Juha oikein taas sekoilee? Haistakaa. Täällähän lentää kivet silmiin. Visiri kiinni. Autotien läheisyyteen, niin pitäisi varmaan tää kamera pistää tonne taskun puolelle ja yrittää ajaa tästä, niin vaihtaa vaihteita, kun pystyy saamaan